Tervehys! Melkoinen pakkaskeli ollut. Tänä aamuna näytti kotimittari 32. Nyt taitaa olla parinkympin luokka. Silti ruppee olemaan vähän niinku kesäinen tunnelma tietyllä lailla, että Schenkerin auto kävi tiputtamassa mulle vähän kesärenkata. Siinähän sitä riittää. Alakkuun piästä. Tässä taisi tulla jotta ihan peruskokoja ja sitten semmosia mitä on varrailtu tilattu tuossa jo etukäteen asiakkaat. Tuolla vaan on aakastu. Sitä lähti asiakkaalle jo tänne. Yksi sarja kainalo Kontion 205-5516 siihen. Kiitoksia kaupoista. Oli ohi ajelemassa tuossa, niin sattui sopivasti kohilleen, kun tuli rengasta justis. Joku kysyi kuitenkin, niin nämä on pääasiassa linglongia nyt, mitä tässä on. Oli viime kesänä ylivoimaisesti myyvy, mitä minultakin meni tästä nää läpi uutta rengasta. Siinä on myös 205-5516, taitaa olla tällä lavalla aika paljonkin. HP010 linglongi. Tuolla on samaa kokoa Sportmasteria, vähän isommalla kantavuudella. 205-60 jäi. Tuollakin on 205-60 jäi. Tuolla on 225-417 ja takaisin 5-6-5-15 ja semmoista kaikkea. Siinä on muistaakseni 225-50-17 kanssa. Mitä kaikkea siellä nyt olikaan? Tässä nyt on ensimmäinen pompsi niitä tullaista tuossa lisää. Siinä riittäisi vähän jopia, kun ruppasi niitä tuonne varastoon kelekuomaan. Käymään läpi, mitä kaikkea sitä on tullut tilattua. Siitäpä se ruppee homma etenemään. Näistä lähtee osa nyt jo ennen sesonkia on sovittu hommat niille, että laitellaan, kautta lähteet on myyty pelkät renkat tai töinne ja hojellaan ne valaammiksi. Pystyy vähän mainostamaan, kun on rengasta hyllyssä, niin tilalla sitten vähän lisää, kun ruppaa tässä hyllyt vajuumaan ja kun tulee semmosia kokoja, mitä nyt ei vielä tässä vaiheessa on. Siitä se vaan lähtee homma käänti. Vielä on vähän se talavirenkkaatakin on hyllyssä tuolla. Tässä yrittää ne saada häviteltyä kanssa poikkeen. Niin. Saisi sieltä rahan kiertoon sitten sieltäkin puolelta. Tuossa just asiaa mietiskelin, niin taittaa lopulta... Taittaa ensi kuulla, maaliskuulla taittaa tulla 2 vuotta nyt yritykselle niin kuin täyttä. Et siitä se vaan pikkuhiljaa hommat eteen. Pientä toimintaahan tämä on vieläkin, mutta... Mut. Tässäpä tätä opiskelee ja kehitetään ja viiä eteenpäin. Nyt lähdetään kokeilemaan, että miten se kesärengas ruppaa tekemään kauppansa. Viime kesänä meni, niitä ei tullut ennakkoon silloin viime kesänä renkata ollenkaan. Ja se onkin oli silleen vähän hiljaisempi, siinä ei ollut mainostusta ulkoistakaan hirveästi vielä, mutta sitten kesäaikaa meni rengasta ihan kivasti. Niin nyt ihan positiivisin mielin lähdetään kokeilemaan sitten tähän tulevaan kesään. Toki se tarkoituksena on vähän panoksia nostella siitä sitten, että saatais hommaa vietyä niin sanotusti eteenpäin. Tarvitaan niistä lajittelemaan. Yhdet on ainakin viikonloppuna lähössä, niin lajitella tuonne alakerrattaan jo valaammiksi niitä. Ja tätä 205-5516 taisi tulla eniten, niin
Niitä ruvetaan sitten kassaamaan omaa läjiä erikseen. Lonkkailemaan. Siinäpä sitä illan saapikin kulumaan ihan rattosasti. Mutta täältä saapii jo pikkuhiljaa kesärengasta, jos kesärenkkan tarve tulee tai on. Voi ja hojella jo ennen kuin kesärengaskelit alkaa, niin rengasta vanteille. Mutta ei mitään, minun pitää ruveta melkein keskittymään renkkaan lajitteluun, niin palataan tuossa taas aiheessa. Morjens!